Kenellekään ei ole varmaan jäänyt epäselvää, kuinka hyvää Varsinais-Suomeen tällä hetkellä kuuluu. Viimeksi eilen uuden kaupungin autotehdas julkisti uutisen, jonka mukaan se tulee palkkaamaan noin 1000 ihmistä lisää autotehtaalle. Uutinen saattoi olla vähän odotettukin, mutta kyllähän tuo määrä positiivisella tavalla yllätti. Silloin kun tämmöisiä hyviä uutisia julkaistaan, niin niitä jakajia, sen jakajia, että kenenkään ansiota tämä on, niin niitähän aina ilmaantuu paljon. Jos nyt ollaan ihan rehellisiä, niin tämmöisissä asioissa aina se ansio kuuluu kyllä sille yritykselle, sen omistajille, sen johdolle ja sen työntekijöille. Ja me muut sitten ehkä luomme hieman niitä edellytyksiä, joissa nämä yritykset toimivat. Mutta kyllä tämä yhteiskunnallekin velvoitteita tämmöinen jättirekrytointi tuo. Ennen kaikkea se tuo velvoitteita sen suhteen, että onko meillä työvoimaa, onko meillä sellaisia ihmisiä, jotka ovat jo koulutettuja tai jotka ovat halukkaita kouluttautumaan näihin uusiin tehtäviin. Tämä on suomalaiselle yhteiskunnalle valtava ponnistus tämänkaltaiset asiat, koska nyt mitataan sitä, että haluavatko suomalaiset tehdä ihan oikeasti töitä vai eivätkö he halua. Ruotsissahan on jo aika paljon esimerkkejä, että tietyt tyyppiset työt ei enää kantaväestöllä kelpaa. Toinen juttu, joka liittyy yhteiskuntaan, on tietysti sit se, että työvoiman pitäisi liikkua. Ja jotta työvoima voisi liikkua, niin kulkuyhteyksien pitäisi olla hyviä. Ja tämä uuden kaupungin autotehtaan rekrytointipäätös, kyllä se vauhdittaa nyt varmasti sitä, että tuossa rata välillä Turku-Uusikaupunki saataisiin sähköistettyä. Ja siihen liittyy tietyt turvallisuuskysymykset täällä Turun päässä, mutta myöskin, niin kuin tämän päivän Turun Sanomat kertoo, mahdollisuus siihen, että olisiko meille vielä jonain päivänä kunnon henkilöjunaliikenne välillä Turku-Uusikaupunki. Aikaisemmat rekrytointipäätökset osoittavat, että ihmiset haluavat ja ovat valmiita liikkumaan työn perässä, ja yhteiskunnan tehtävä on tehdä se mahdollisimman helpoksi. Sillä tavalla me selviämme näistä haasteista. Tämä on todella hieno juttu Varsinais-Suomen kannalta, ja voisi sanoa, kun tähän lisätään telakan päätökset ja eräät muut mukavat päätökset, että nyt Varsinais-Suomi painaa kaasua ja näyttää esimerkkiä muulle Suomelle.